Tuo tuollakin palaa kynttilä tuolla. Nyt kovat jokaisen. Tonilla on jotain rakettia. Pentu tuli ja rakettiin, mutta ei se ollut vissi yhtä, niin kaikki olisi tullut, kun sillä on vieraita. Tuli taas iso tuolla. Sieltä tuli vaikka on pilviin keli. Sieltä tulee joo. Ja nyt tulee tuolta, se on varmaan vesikon tuo linkin takaa. No niin, nyt verisalaa laitetaan sun. Sieltä, kato, nyt tulee tuo Heimosilta tulee. Joo. Vai tulee, ei, toittu täältä tulla Laurilasta jo noin. Ja toi on Alholasta. Ne tulee kaukempaa, noin isot, ne tulee Laurilasta jo. Eikö toi Alholasta toi yksi nyt on äsken? Joo, no ne taas, joo, noi tulee Laurilasta, nyt toi isot tuolla. Joo, me tulee Laurilasta noin. Siellä on intoma. Se on puoli yö niin nyt. Nyt on se aika niin kuin virallinen. Se aika on. Kato, siellä oli aika iso. 100 € menee minuutissa. Kärjestetty. Parhaita. Kohta tulee silmiin. Onneksi on silmällä. Montakaa silmää menee taas tänäkin. Ajattelee niin kuin aina joka ei mene niin. Joka vuosi jotain tapahtuu niin. Moi tulee heikoskat. Eikö ole lehtisät? Ei ole heikoskat. Aikaisemmat tuli kaukempaa. Nyt on vanha. Lehtisät on rakennettu. 15 € taivaan tulee. Ei ole tästä paukkuu, että astuu. No ei ihan. Onneksi me ei vielä kipulääkkeistä, että me sen ehkä kannattuu. Missäs koira on? Sun takana. No niin onkin, ruija jo moksiskaa vittu. Eihän kaikki pelaa. Rampo on vissiin sisällä. Nyt hei! Nyt tulee blitzeri. Saattaa tulla lisää. Ei täällä oikein hyvä. Mitäs valotusta saa tähän jaksoon? Oho, sehän oli komea. Nyt tuli Lindgren juttu just. Se oli aika hieno. Aika monen. Oho. Pilvin on taivas, saatana. Vaikuttaa vitus. Kuivanopan ei ole näkynyt vielä yhtään, on myöhässä. Kato miten tuolla, vittu miten tuolla, tuolla taivaanrannassa, niin siellä on kunnon pummeja, saatana. Kuja, Jääkolasta ei ole tullut vielä yhtään. Nyt voi sanoa, että on niin paskat pommit, että ei edes koiraa.
Jevou. Mikä sarja? Sarjatulta. Kato, nehän on panostanut oikein. Kato, nyt sieltä tulee hyviä. Aina. Nyt taas loppuu. Se oli hyvä sarja. Nyt ei tuossa vielä näytä. Saakkolasta ei ole tullut Ruokohanen köysiin. Sieltä ei ole tullut yhtään. Ei Alatuvasta eikä Hellenmäeltä. Eikä... No sieltä tulee taas. Lindgren on pistänyt kyllä. Ei tässä mitään hyvää videoa saa. Eli kamerasysteemi näihin kuvauksiin.